Hyvää päivää. Good day. Good day. Kära vänner. Hyvää päivää rakkaat ystävät. Mikä on Punikki Tampereen anti Suomelle Tampereella? Mitä on Punikki Tampere, Punikki armeija tarjonnut suomalaisille? Muuta kuin verta, hikeä ja ryssäläisyyttä ja orjakansan mentaliteettia. Tämä muistomerkki kertoo suomalaisesta orjakansan luonteesta ja ryssän muistoa ja ryssäläisyyttä palvelevista tahoista, joita nykyään ovat muun muassa valtion syyttäjä Mikael Illman ja maahanmuuttoministeri Astrid Thors arvoina keskuuteemme lanseeranneet. Muun muassa maahanmuuttaja, immigrants, immigration, etc. Ei mitään eroa NKVD, KGB-tyylisellä sanastolla. Nyt ajattelu on rikos. Tässä näette Suomen tunnetuimman ajatusrikollisen Seppo Lehto, 2 vuotta 7 kuukautta vankeutta. As you see, here is the most known, well-known thinker in Finland, Seppo Lehto, 2 years, 7 months prisoner about, how do you say, criminality against the freedom of the speech. Do you agree this is a crime to say those who are communists go to the under the graveyard, please? And look at more pictures, Muhammed Karikature video in YouTube and other media. Have a nice day, Seppo Lehto, Tampere, Finland.